kattonut näitä vanhoja juttuja. En mäkään, paitsi silloin kun mä itken itseni uneen. On se valmis? No niin. Tämä on siis se, että kuuntelee YleX aamun naurumaratonia. Pyydettiin tänne Suomen vahvin mies Mika Törrö. Noin lähekkään me ei ole toisia vasten ollut ikinä. Ihan ymmärrä sitä, miksi otit tässäkin paidan pois. No, mä ihan muistan, että miksi sä olit tässä ilman paitaa. Mä olin just kysyä samaa. Pitäis olla sulla ihan vaan tosta vaan nostaa. No tää pitäis olla. Katsotaan mitä tapahtuu. Se on semmonen rapia 200 kiloa. No, mä yritän hellästi laittaa teitä. Hyvä. Yritä, älä ihan paiskaa niinku niitä raskaimpia painoja, että... Mikalle easy peasy. Tämä on yksi meidän parhaimpia ideoita. On. Vaikka tämä ehkä tuossa tekohetkellä tuntuu vähän tyhmältä idealta, mutta siis ylivoimaisesti yksi parhaimpia ideoita. No anna vielä mennä kerran. Ja vieläkö? Mä muistin, että se nosti vain yhden tai kaksi kertaa. Ei. Katso! Te vetikö se 5 kertaa? Hyvä Mika. Hyvä Mika. Mä haluaisin vielä palata siihen, että minkä takia sä olit ilman paitaa? No en mä tiedä yhtään. Oh, näin, ja hei, kyynärpäät suoraan. Mikä kyynärpäät? Ah, kyynärpäät. Niin, kyynärpäät suoraan. Noin. Ateella oli aika kato. Suoraan töpön päähän. Se meni ohi. Ai ja meni. Se meni suojauksesta ohi. Sä oot paskin kaveri ikinä silleen, niin kun ajan tulee vaan niin pointtaamaan sen asian tuohon. Ei mitään sillä lailla, että sattuks suhu. Ei mitään sellaista vaan sillä lailla, että se osuu suoraan. Mä katsoin, että se nosti käsiä. Naurumaratonilla, kun Atte Kyrö antoi syötön, niin mä liikautin mun käsiä ja tuli suoraan kikkeliin. Ja yleensä aamun mökkifestareilla Lelu Ojan sivu syötti ja mulla tuli paniikki viime hetkellä. Mä käänsin mun selän ja se pallo meni suoraan perseeseen. Jopa näin. Miks mulla tulee? Itse käytän useammin tosta silinteriä. Ai Kari. Kari on paras. Ylivoimainen. Naurumaratonissa koetaan kauniita hetkiä. Sieltä käytävää pitkin tämän Radioliiton morsian Juuso Köpi Kallio saattajana hänen tuottajansa Peter Nord. Hienoa, että tässä on oikeasti ihan samanlainen niin kuin fiilis loppujen lopuksi, vaikka tuo musiikki soi tuolla taustalla kuin jossain Yle Puheen jalkapallokierroksella. Olet tallessa toistenne kanssa ja kohta te sanotte sen tärkeimmän sanan, joka pitää teidät yhdessä. Ainakin tämä voi loppua. Lisää liksaa. Tahdotko mut tosiaan suhteeseen vakavaan? Tämä olisi tulossa, että älkää vaan häiritykö tästä, mutta siteerasko Kari Kanalan tuossa aikuista naista ja nyt popedaa? Taisi olla. Juu, lennosta. Kysyn sinulta, Viki. Tahdotko jatkaa Köpin juontajaparina tästä eteenkin päin? En tiedä malttarelle nyt. Kyllä tahdon. Hyvä. Ja niin kuin huomasitte, niin en ottanut sitä vaihtoehtoa aina kuolemaan asti. Joo, ihan hyvä, kiitos. Halataanko? Halataan. Halataan vaan. Tää on niin ihanaa, kun ei oo mitään turvavälejä. Ei meillä aina ollut vuosi. Ei oo. 2019, mä en muista mitään. Ei mitään. No niin, kasvi naurumaratonin haastiksessa tällä hetkellä. Tää on ainakin vähän väsynyt. Mä oon pikkuisen kännissä. Mitä sun syksyyn noin niinku... Hei, tää on muuten ihan hirveä. Jos ei tuu liikaa dunkkuu tässä näin, niin mä lähden Lappeenrantaan Toteemiin ja sit huomen Joensuuhun Kerubi. Tyhmiä ideoita. Niin jos mulla on, siis mulla on niin törkeitä meidän vieraille oikeesti. Kato nyt. Joo. Luu suuhu. Tää on paha, kun meillä pistää vielä, eikö me laittaa vielä niinku... Mä toivon, että tää on desinfioitu, koska ihan fikkuset... Kato! Levy tuli ulos. Joo. Niin, tota, sä oot aikanut... No niin, ja Kassulle laitetaan silmälaput sitten. Okei. Okay. Koska siinähän on tosi dynaaminen ja organinen sound tässä uudessa julkaisussa. Hei, okay. Mulla on ihan sikana kuola mun hoitaja. Mä oon jotenkin henkisessä... Mitä te teette? Mä oon jossain henkisessä linkissä tohon sun suukappaleessa, koska... Oliko tämä video? Mut tällaista ei voi siis käsikirjoittaa. Ei. Tää on niinku siis mä en olisi ikinä uskonut, että tää menee näin, koska mä ajattelin jotenkin, että se on tarpeeksi paha, että me tehdään tällainen niinku domina-haastattelu. Kyllä. Ja sit ei ollut mitään niinku, kukaan ei voinut ajatellakaan, että siinä käy niin, että kun mulle laitetaan suukapula, niin sit tulee joku henkinen yhteys Kassuun. Kassun tota,
tähän se niinku paha olokeskukseen ja kaveri meillä alkaa laattaa suorassa lähetyksessä. Okei, okay, meikä. Eikö sulla housu? No niin. On mulla shortsi. No niin. Pandoista kun oli puhe, niin mitä Lumi ja Pyry toivoo eniten? No. Että pääsi Toi oli hyvä. Toi oli todella hyvä. Mitäköhän kello on tässä vai? 2018. Tästä okay. Ei kyllä mitään hajua. Mitä täällä. Koska me tehtiin eka 2007? Millä maailman eläimellä kasut on maailman isommat kivekset? No. Kagellit. Kato hätis yllättäen. Yes! Ei oo todellista hätiä. Kagelli. Aika hyvä itseasiassa. Ketä et halua viereesi aamulla ruuhkabussissa? No. No. Pieruskaveri. Vitsi, sä yllättää niinku näkee tässä. That was good. Kuka repes silloin? Vitsi, miten toi studio on kehittynyt tässä vuosien aikana. Kes tää on? Aamujouka. 2018, niin. Joo. Hyvä. Sori, mulla aktivoitu vähän liikaa. Et sä oikeesti pianossa. Miten sun ääni? Tää piti rentouttaa. Hei, nyt multa meni maku nyt tähän touhuun ihan oikeesti. Kuulostaa sit, kun mä olisin ryypännyt joku neljä päivää. Mä olen joogaopettajana nähnyt kaiken ja kuullut kaiken. Sä siis pieras. Näköjään. En muista. Mitään muistikuvaa. En muista. Ei mitään muistikuvaa. Siis miten kamala toi mun ääni on. Toivottavasti tänä vuonna kestää taas vähän paremmin. Onks tääkin 2018? On. Hommia ja radiolähetystä yhdessä. Puhaltelen kun mä. Mä puhaltelen. Mahtavien vieraiden kanssa. Mahtavien työkaverit. Tää jumitti nyt. Mä hyperventiloin. Jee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 e
kai sattuu. 100 937. Kova. Ei ollut kyllä mitään käsitystä silloin, että ton, kiitoksia. Ton jälkeen kiitoksia vielä joka vuosi toi potti tulisi vaan kasvua. Kiitoksia. Alkaa mä oon lopettanut huutamisen. Voi olla. Tehdään tästä vuodesta isompi. Ja sen jälkeen lähdetään Yle Elävää arkistoon. Hei, muistakaa seurata ja lahjoittaa Yle X 16499, vitosen linkki, tai www.nenapaiva.fi/YleX. Sitä kautta löytyy ohjeet.